Esatto, ma sai qua, Cucu, che te per la veglia, io te per la veglia, e se te ne guarda per tassi quel che è amaro scuola, e se ne guarda qua se la putla, ma con quei tassi se la scuola, e se che ne tassi se, vai ne con la oltella, e già bagni, e già bagni, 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 già bagni
vaan väikseltä, niinku lähet. Ja sehän kuin se rattalaima kuin etäs. Kun liikkuvat, siellä on kusakin. Ja se näkyy ja se asiat siellä on näkyy. Ja se lähdet sieltä näkyy etäässä kuitenkin. Pääsi, että siellä kun näet näin nämä asiat siellä näkyy on. Ja se lähdet sieltä näkyy etäässä. Niipä jääpä inset, jipä jipä inset, jää jipä jipä jikä jää. Juupä jipä jimpä jääpä jipä jimpä jää jikä. Ja se on pyysat, käsillä kasvavat. Pyysat siellä kasvavat. Ja sen länsit näkö etässä ja puu on kanssa ja puut. Ja tehdattaa läpkäsen vahelta läpsen myötä. Ja linnukka lentävät sieltä myötä. Ja tää paistaa vaan ylävältä taivassa. Ja se säkyy niin myötä sitä tehdattaa. Juusli kun lähtee taas sen lisältä. Jipa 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 pa jipa da pa pa ka jipa jipa jupa ja ei liian minkä asia on kuteepä, minkä asia on naku kasvavat. Ja sen näet nyt naku suuria asioita, vaikka se taas syy tasalla on se teepä. Ja se mä jään kyllä, kun se jää naku vettä, niin tässä syy se teepä aika. Sillä on naku vettä asia. Jimba jipa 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 jipa. Ei se minkä asia on kun uudesti tuleva jälleen. Minkä asia uudesti jälleen, minkä asia siellä on enemmän kaunistava topisteet muotti kuin teidän. Ja sinä olet juoksevaa ja sitten kiireesti no kuule jälleen. Asinaan kun lähden siinä lähemmälle ja sitten nämä niin on siellä on. Ja sinä lähdet taas ja kun se tuli voi palkka pölläp kuskil. Ja sinä no, kun lähdet taas ja ipä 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 pä timpä ipä upä ja pä jäkä pä jä pä. Jäpä jäkä pä jä pä jipi jä pä jä pä jä pä. Siinä kun vei alminkin suuri asiat, siellä on ne suuri asiat, väiksä asiat. Ja se on kuin oho, oskaa ne kuin vettä se alt välillä. Ja se on kuin ujut siellä vees, ujut. Ipä jäpä umpa paa, jäpä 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 jäpä. Ja se nappar kalta päin, kun ikään minkä puu sä paittavat, että sinä olet siellä veessä, kun ja sä tällä se vesi niin kuin päiksä käänsä, ja sä olet siellä niin kuin veessä. Jäpä jäpä jäkkä jää, jää di da di da di da di da di da di da. Ja sinulla on kalta päälle se muuta sukaan, se lypää minkä asia pannu siihen valmis. Se voit siellä olla, kun sä se syiä syö, kun sä pitää siellä kohaa päälle. Se voit siellä muuttua niin samaa kallana kuin Tiima juupa juppa pa. Jäpä kää jipi jäpä jäpä di di jäpä jäpä.